Hyvää huomenta ja tervetuloa tänne Liningin Akatemian kyberturvallisuusosuuteen. Eli Liningin tavoitteena on kouluttaa osittain omaa henkilöstöänsä tietenkin, mutta myös lisätä tietoisuutta sitten vesialan yrityksissä ja yleisesti vesialan toimijoilla. Tässä ensimmäisessä osuudessa meillä on aiheena henkilökohtainen tietoturva, millaisia asioita kannattaa huomioida tuolla kybermaailmassa. Ja seuraavissa osissa sitten katsotaan vähän, miten organisaatiot itse pystyy suojaamaan ympäristöänsä ja miten sitten kolmannessa osuudessa katsotaan sitten, että kuinka tulevaa NIS2-standardin vaatimuskenttää pystytään sitten hallinnoimaan. Lyhyt esittely musta. Mä oon Ismo Nieminen, mä oon ollut Liningilla nyt tietoturvapäällikkönä kohta vuoden verran. Sitä ennen mä olin noissa Indutrade-konsernin yrityksissä parisenkymmentä vuotta töissä. Ja siinä välissä sitten kävin pyörähtämässä tuolla ulkomailla tekemässä Euroopan unionin siviilikriisinhallintatehtävissä järjestelmäasiantuntijan töitä. Liningilla mun vastuulla on Liningin tietoturva ja sitten toi meidän ISO 27001 tietoturvahallintajärjestelmästandardi. Vapaa-aika mulla menee enimmäkseen tuolla jalkapallokenttien vieressä, katselen juniorifudista ja valmentelen siellä poikien joukkueita ja sitten kun saan omaa vapaa-aikaa, niin se menee sitten noissa reserviläistouhuissa ja ammuntaharrastuksen parissa. Se syy, minkä takia me ollaan lähdetty näitä tekemään, on se, että nyt Suomen toimintaympäristö on muuttunut selvästi. Eli uutisissa on jatkuvasti lisää otsikoita siitä, kuinka suomalaiseen ympäristöön on ruvettu vaikuttamaan ulkopuolelta. On voitu olla joko kotimaisia toimijoita tai sitten nyt NATOon liittymisen jälkeen niin myös tuolta itänaapurin puolelta kiinnostus meitä kohtaan ja huoltovarmuuteen liittyviin asioihin on kasvanut huomattavasti. Tuossa on muutama esimerkki siitä, millaisia otsikoita tässä viime aikoina on tullut. Tänään käydään aluksi läpi tietoturvan yleistilanne, miltä nyt vuodenvaihteessa on näyttänyt suomalainen tietoturvakenttä. Sitten käydään tuommoisia käsitteitä läpi kuin kyberhygienia ja katsotaan, että kuinka pystyy noilta sähköpostihuijauksilta välttymään, kuinka niitä pystyy tunnistamaan. Sitten käydään vähän noita yleisiä parhaita käytäntöjä läpi siitä, että millaisia on hyvät salasanat ja mikä on kaksivaiheinen tunnistautuminen. Sen lisäksi käydään vähän läpi, että millaisia vaaroja voi piillä noissa kahviloiden tai laivojen tai kokoustilojen julkisissa verkoissa ja sitten myös tuo sosiaalinen media ja se, että miten sosiaalisen median ja sosiaalisen käyttäytymisen kautta pystytään vaikuttamaan ihmisiin. Termeinä tietoturvalla tarkoitetaan enemmän semmoisia hallinnollisia keinoja. Eli tietoturva sisältää sekä fyysisiä, digitaalisia että myös sitten niin kuin tiedon suojaamiseen liittyviä asioita. Tietoturvalla on yleensä käytetään tämmöistä kolmea avainsanaa, eli tiedon luottamuksellisuus, sen eheys ja sen käytettävyys. Eli täytyy kyetä luottamaan siihen, että se tieto, mitä meillä on käytössä, on ainoastaan niillä, kenellä se kuuluu olla. Kukaan ei ole päässyt sitä muuttamaan ja että se on käytettävissä silloin, kun sitä tietoa tarvitaan. Sitten taas kyberturvallisuus tai cybersecurity on sitten näitä digitaalisia keinoja, joilla pyritään sitten suojaamaan näitä järjestelmiä ja tietoa, mitä niissä järjestelmissä on. Ja siihen liittyy sitten myös tämä kyberhyökkäysten torjunta. Joulukuun tietoturvasää, mikä tuolta Kyberturvallisuuskeskukselta tuli, niin sieltä nyt nousee tuo, että Suomeen on tehty enemmän kyberhyökkäyksiä ja uhkataso on edelleen pysynyt kohonneena. Ja suojelupoliisin mukaan myös kriittiseen infraan liittyvä uhkataso on kohonnut. Mitä nyt tuossa viime vuoden loppupuolella tuli reilusti esiin, oli noihin automaatiojärjestelmiin ja IoT:hen kohdistuvia hyökkäyksiä ja niiden järjestelmien haavoittuvuuksia. Eli nämä on sitten niitä logiikoita, jääkaappeja, mitä kotona saattaa olla, tai muita tämmöisiä tavallaan niin kuin laitteita, mitä ihmiset kytkee tietoverkkoihin ilman, että ne tulee ajatelleeksi, että ne on väylä sinne sitten mahdollisesti kotiympäristöön tai sitten sinne työpaikan ympäristöön. Tekoäly, päivän sana, on myös noussut otsikoihin sitten myös täältä kyberrikollisuuden puolelta. Tekoälyn avulla pystytään kehittämään parempaa tekstiä esimerkiksi sähköpostihuijauksiin, mutta sillä pystytään myös tekemään vähän erilaisia hyökkäysvälineitä
tai muuttamaan olemassa olevia hyökkäysvälineitä, joilla pystytään sitten väistelemään niitä torjuntakeinoja. Kiristyshaittaohjelmia on näkynyt paljon myös huoltovarmuuskriittisissä ympäristöissä, mutta sitten esimerkiksi on ollut pankeissa. Nyt, jos olette Stadiumin asiakkaita, niin Tietoevryyn tehtiin tuossa pari viikkoa sitten kiristyshaittaohjelman hyökkäys, jolla sitten saatiin kryptattua, eli salattua suuren osan asiakkaista ympäristöt, niin siinä meni mukana muun muassa Stadiumin verkkokauppa. Ei, ainakaan eilen kun katsoin, niin ei ollut vielä pystyssä, eli pitkälle toista viikkoa mennään. Turvaposti- ja verohuijausviestejä liikkeellä, varsinkin tälle vuodenvaihteessa, eli sieltä sitten yritetään saada ihmisiä klikkailemaan mukamas verottajan lähettämiin viesteihin, tai sitten semmoisia sähköposteja, joissa sanotaan, että sulle on lähetetty salattu viesti, että klikkaat tästä, niin pääset katsomaan. Joo, tuolta Kyberturvallisuuskeskuksen raportista, niin sieltä näkyy, että vesihuollon tilanne kyberturvallisuuden saralla tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa näkyy 3 kuukautta sitten ja sitten on ennusteet, miltä se näyttää 3 kuukautta eteenpäin. Niin on muuttunut viime vuoden puolivälistä, eli on tullut vähän tuommoisia sadekuuroja sinne. Kuntien puolella sitten oli suomalaiseen Säkylän kuntaan esimerkiksi tehty tietomurto, mikä näkyy tuossa sitten ukkosmyrskynä. Ja sadetta on luvassa, eli kuntasektorilla niin on syytä varautua siihen, että mahdollisesti joudutaan tuommoisen kyberiskun kohteeksi. Kyberhygienia on käsitteenä semmoinen, mitä on vähitellen ruvettu nostamaan esiin. Eli jos viedään sitä asiaa semmoiseen ympäristöön, minkä ihmiset pystyy itse helposti käsittämään, on se, että kotona kun te leikkaatte niitä kanafileitä, niin te huolehditte siitä hygieniasta. Ja sitten teillä on ne vihannekset ja muut raaka-aineet on eri leikkuulaudalla, tai sitten ainakin pestään se leikkuulauta siinä välissä. Miten se tarkoittaa sitten niin kuin työympäristössä on se, että on eri välineet omien asioiden hoitamiseen ja eri välineet työasioiden hoitamiseen. Jos on omia asioita, mitä haluatte vapaa-ajalla tehdä tietokoneella, niin tehkää ne omalla tietokoneella. Työasiat pitäisi hoitaa aina työkoneella. Ja työkoneita ei sitten kuuluisi myöskään antaa niille lapsille käyttöön, että ne pystyy pelaamaan Robloxia. Jos työaikana tarvii tehdä jotain siviilipuolen asioita, niin niihin on hyvä käyttää sitten toista internet-selainta. Eli esimerkiksi Microsoftilla on se Edge-selain, mitä monissa organisaatioissa tuetaan. Niistä voi käyttää Firefoxia sitten omia asioiden hoitamiseen, jolloin ne pysyy eri leikkuulaudoilla. Ja sitten jos on tuommoisia järjestelmänvalvojan tehtäviä siellä omassa organisaatiossa, niin niihin voi sitten käyttää in private modea tai omaa profiilia. Eli in private mode on semmoinen, mikä ei tallenna mitään niitä istunnon tietoja. Työsähköpostia pitäisi käyttää vain työasioihin. Paljon näkee edelleenkin semmoista, että siellä on käytetty myös yksityisiin asioihin työsähköpostia ja sieltä tulee sitten verottajan tiedot sun muut esimerkiksi työsähköposteihin tai käytetään nettikaupoissa työsähköpostia. Siinä on useita eri syitä, minkä takia se ei ole hyvä asia. Ja ehkä nyt kriittisimpänä on se, että sitten kun se nettikauppa saadaan korkattua, niin sitten teidän työsähköposti on siellä listoilla ja se altistaa teitä sitten huijausviesteille enemmän. Omat asiat niin pitäisi sitten hoitaa jonkun oman Gmailin tai Hotmailin tai vastaavan kautta. Hygieniaan liittyy myös se, että ne työvälineet on kunnossa. Eli pitää huolehtia siitä, että omassa puhelimessa ja omassa tietokoneessa on noi päivitykset asennettu ja että niiden tietoturvataso on ajan tasalla. Nyt viime vuonna oli iso kampanja, suomalaisittain mainostettiin sitä, että niitä reitittimiä pitäisi päivittää. Ja tosi monilla on kotona sitten semmoisia 5-10 vuotta vanhoja reitittimiä, joihin ei ole välttämättä tehty mitään päivityksiä. Ne on kiinni suoraan internetissä, jolloin niihin pystytään hyökkäämään sitten niistä löytyneiden haavoittuvuuksien kautta. Pitää ymmärtää sovellusten uhat. Eli TikTok, Yango, kaikki tämmöiset, niin niitä ei kuuluisi olla työlaitteilla. Niistä tulee jatkuvasti tietoa siitä, kuinka niitä tietoja ollaan pystytty kaappaamaan niiden järjestelmien tai sovellusten avulla. Yango pystyy aika selkeästi seuraamaan, että missä te liikutte, jos te käytätte Yangoa.
Siellä voi olla maksukorttitietoja ja sitä kautta pystytään sitten muodostamaan teistä semmoista profiilia. TikTokilla erityisenä ominaisuutena on se, että se pyytää oikeudet esimerkiksi puhelimen leikepöydän kopiointiin. Jos te kopioitte jostain salasana jonnekin järjestelmään, avaatte TikTokin, niin silloin TikTok saa sen leikepöydällä olevan salasanan käyttöönsä. TikTok muun muassa pyytää oikeudet kaikkiin teidän valokuviin. Se ei käsittele valokuvia ainoastaan silloin, kun sovellus on käytössä, vaan sillä on pääsy jatkuvasti sinne. Älkää luottako langattomiin verkkoihin. Tuosta tulee lisää parin slaidin päästä, mutta se on aika helppo tapa saada ihmisiä huijatuksi, että meet johonkin kahvilaan ja sitten sanot, että kahvilan ilmainen wifi. Se on vaikea tunnistaa ulkopuolelta, että onko se nyt oikeasti se kahvilan wifi vai ei. Niin parempi, että jakaa sitten oman puhelimen kautta sitä nettiä, jos tarvii koneeseen jakaa. Ja sitten valvomoissa ja tuommoisissa olevia työasemia, missä on pääsyä niihin järjestelmiin, niitä ei saa käyttää mihinkään muuhun kuin siihen tarkoitukseen, mihin ne on tehty. Eli siellä valvomossa ei sitten selailla sillä valvomokoneella mitään iltasanomia sun muita. Sähköpostihuijaukset. Malwarebytesin tilastojen mukaan niin viime vuonna sähköpostilla tapahtuva tietojen kalaste on lisääntynyt 1265%. Se on aika valtava määrä. Suomessa oli lokakuussa tommoinen valtava tietomurtoaalto, jossa käytettiin sähköpostihuijauksia. Eli siellä saatiin kaapattua jonkun ihmisen tili ja sitten sieltä etittiin, kenen kanssa se on tekemisissä ja sitten lähetettiin niille kontakteille huijausviestejä. Siinä ongelmana oli sitten siellä vastaanottavassa päässä, että jos mä nyt tunnen tämän ihmisen ja se lähettää mulle jonkun tiedoston, niin se on luotettavaa. Mutta just sen takia ei pysty aina luottamaan tai pitää olla aina varuillaan noiden sähköpostien kanssa. Uudet tekniikat, eli tuommoinen adversary in the middle, eli välimieshyökkäys, siihen on löytynyt uusia hyvinkin helppokäyttöisiä työkaluja, joilla pystytään kaappaamaan niitä istuntotunnuksia ilman, että käyttäjä edes syöttää niitä salasanoja. Se riittää, että käyt siellä nettisivuilla. Mä näytän tässä myöhemmin demon tosta, miten se toimii, mutta jatketaan siitä sitten myöhemmin. Se, mitä äsken puhuin siitä, että pitää olla eri välineet kotiasioiden ja työasioiden tekemiseen, niin silloin jos on noita avoimia istuntoja esimerkiksi työsähköpostiin, käytte lukemassa omaa siviili-gmailia sieltä, niin sieltä tulevalla sähköpostihuijauksella on mahdollista saada sitten myös ne teidän työpaikan tunnukset kaapattua. Eli pitää pitää ne erillänsä, jolloin saadaan rajattua sitten se mahdollinen vahinko mahdollisimman pieneksi. Sähköpostiosoitteen tai huijauksen tunnistaminen on muuttunut viime aikoina. Aikaisemmin oli helppo sanoa, että jos se tulee suomeksi, niin sitten se todennäköisesti ei ole huijaus. Jos siellä on kirjoitusvirheitä, se todennäköisesti on huijaus. Mutta se on muuttunut nyt, kun on tullut näitä suurten kielimallien tekoälysysteemeitä. Eli ne pystyy tuottamaan hyvinkin autenttista virheetöntä suomen kieltä. Helppoja tapoja tunnistaa sähköpostihuijaus on se lähettäjän osoite. Eli tämä on ihan aito sähköpostihuijaus, mikä mulle on tullut. Ja siellä näkyy, että meidän firman nimissä lähettää tämmöinen Emma Birrer genesisdiversity.comista. Ja sen verran pystyy päättelemään, että meillä ei ole ensinnäkään tuommoista Emmaa töissä, eikä tuo osoitekaan liity meihin. Toinen, mikä tässä nousee silmille, on se, että minkä takia tämä on englanniksi. Meidän organisaation kieli on suomi. Siinä on toinen hälytysmerkki. Ja sitten se, että jos siellä on linkkejä, jotka ohjaa jonnekin ulkoisiin järjestelmiin, niin älkää klikatko suoraan sitä linkkiä, vaan jos olette tietokoneella, niin viekää tuo hiiren nuoli siihen linkin päälle ja katsokaa, minne se osoite johtaa. Jos se johtaa jonnekin epämääräiselle sivustolle, niin silloin kyseessä on huijaus. Puhelimella vastaavan pystyy tekemään sitä, jos painaa pitkään sitä linkkiä, niin sitten se näyttää sen linkin. iPhoneit jopa näyttää pienen esikatselun siitä, mikä on sekin tavallaan kaunis ajatus, mutta sitten jos pystytään kaappaamaan niitä tunnuksia sillä, että se lataa sen sivun, niin jos se lataa sen sivun siellä taustalla, niin sehän on vähän ehkä huono. Tässä nyt on esimerkki semmoisesta adversary in the middle huijauksesta. Eli tämä sivusto näyttää ihan oikeaa
Microsoftin login-sivua. Se käyttäytyy niin kuin Microsoftin login-sivu, se tunnistaa mut, se ohjaa eteenpäin ihan niin kuin oikea sivu, mutta tuolla osoiterivillä näkyy, että siellä osoite on eri, eli se on login.huijarinsivusto.com. Tällaisessa ainoa tapa, miten käyttäjä pystyy tunnistamaan, että onko se oikea sivu vai ei, on tuolta osoiteriviltä. Tuossa on vähän lisää, että millä keinoin pystytään noita sähköpostihuijauksia tunnistamaan. Eli jos siellä ruvetaan yhtäkkiä kyselemään henkilötietoihin liittyviä asioita verottajan suomi.fiin Kelan kautta, niin kannattaa aina miettiä, että minkä takia yhtäkkiä tulee tällainen. Nykyään nämä niin kuin viralliset toimijat, pankit ja muut, niin niiden sähköposteissa ja tekstiviesteissä ei ole mitään linkkejä. Jos siellä tulee linkki, niin sen todennäköisesti on huijausta. Jos tulee sitten esimerkiksi suomi.fiistä viesti, että sulla on uutta luettavaa omaverossa, niin älkää klikatko linkkejä, vaan kirjoitakaa suoraan sinne verottajan palveluun. Mieluummin silleen, että ettekä Googlen kautta, koska niitä hakutuloksiakin pystytään manipuloimaan ja nostamaan mahdollisesti huijaussivustoja sinne ensimmäisten hakutulosten mukaan. Tämmöinen kävi, olikohan se Danske Bank viime vuonna. Eli olkaa varovaisia niiden kanssa. Lähettäjän osoite näyttää siltä, että se olisi joku iso tunnettu brändi, mutta sitten kirjoitusasu on väärin. Niin kuin tossakin on Google tai sitten Google, mutta se toinen G onkin Q-kirjain. Viestin muotoilu on erilainen kuin mitä niiltä organisaatioilta yleensä tulee. Eli aika usein, jos katsotte jotain, jos teille tulee mainosposteja tai tommosia, niin niillä on se tietynlainen ulkoasu siinä viestissä. Jos se yhtäkkiä on täysin erilainen, niin sitten se on todennäköisesti huijaus. Kannattaa olla varoillaan. Kieliasu. Tämä nyt on vähän vanhentunut neuvo, mutta jos siellä nyt on hyvin kummallisia suomenkielisiä sanoja, niin se on aina merkki huijauksesta. Se, että jos siellä on aikapainetta, sanotaan, että reagoi heti tai tiedot poistetaan tai jotain tollaista. Se on aina, pyritään saamaan kiireen tuntua, niin virheiden määrä lisääntyy. Se, että viesteissä on liitteitä. Jos normaalisti ette saa kyseiseltä taholta liitteitä ja sitten yhtäkkiä onkin liite, niin se on aina myös hälytysmerkki. Sitten näitä uudempia keinoja on tämä, että jos viestin liite on linkin takana tai vaatii kirjautumisia, niin sitä täytyy aina miettiä, että hetkinen, että minkä takia tämä kysyy kirjautumisia. Puhuttelu on geneerinen, eli se ei ole esitelty se asia, että hei Ismo, tässä on sulle tämä ja tämä, vaan se on hyvä vastaanottelu, dear user, valued member tai joku vastaava. Toinen on se, että jos yhtäkkiä suomalainen kontakti lähettää englanninkielisiä linkkejä tai viestejä. Se on myös merkki. Niitä huijauksia voi tulla myös tekstiviestillä. Nykyään Suomessa aika hyvin pystytään niitä kitkemään operaattoreiden erilaisten suojautumiskeinojen kautta, eli noita puhelinnumeroita ei pystytä väärentämään enää Suomessa niin helposti kuin aikaisemmin. Mutta jos tulee pankilta tekstiviesti, niin älkää klikatko linkkejä, vaan käyttäkää sitä pankin sovellusta tai sitten suoraan turvallisella selaimella nettipankkiin. Tässä slaidissa on nyt sitten tuommoisesta sähköpostihuijauksesta se tapahtumaketju, kuinka se käytännössä tapahtuu. Tuossa kohta katsotaan vielä demo tästä. Eli se lähtee siitä, että hyökkääjä lähettää ison nipun tuommoisia huijaussähköviestejä, josta joku sitten reagoi siihen ja klikkaa linkkiä. Sen jälkeen se menee tuommoisen uudelleenohjaussivuston kautta, millä pystytään ehkäisemään sitä, että se jää noihin tietoturvaohjelmistoihin kiinni, jonka jälkeen se sitten laskeutuu tuommoisen tietojen kalastelusivustolle, joka voi siis näyttää sitä ihan oikeata Googlen tai Outlookin kirjautumissivua, mutta se kaappaa sitä liikennettä siitä välistä. Kaapatulla tunnuksilla niin pystytään sitten pääsemään sisään sinne järjestelmään ja sitten kaivamaan sieltä tietojärjestelmästä sitten niitä kontakteja, luomaan erilaisia uudelleenvälityssääntöjä, eli esimerkiksi kaikki sähköpostit, mitä teidän laatikkoon tulee, niin lähtee myös sinne hyökkääjän sähköpostilaatikkoon. Ja se, mitä eniten käytetään, on, että sitten lähetetään viestejä siellä kontaktilistalla oleville ihmisille. Ja sitä kautta saadaan laajennettua tätä. Monesti voi olla, että sitä ei suoraan ruveta käyttämään, jos niitä tunnuksia on saatu kaapattua, tai jos on saatu etähallintayhteyksiä niihin koneisiin, niin niitä ei käytetä heti,
vaan niitä voidaan pitää kuukausiakin passiivisena ja sitten sopivalla hetkellä niin nostetaan sitten aktiiviseksi ja sitten aloitetaan hyökkäys. Tuossa mä käyn ensin läpi, mitä tuossa demossa tapahtuu ja sitten sen jälkeen katsotaan tuommoinen parin minuutin demo. Eli tämä demo, mitä kohta nähdään, niin on toteutettu testiympäristössä, jossa palveluna on tämmöinen teennäinen.targetsite.com. Mä en käytä siinä mitään oikeita palveluita, mutta sama metodi olisi mahdollista käyttää sitten Facebookissa, Gmailissa tai Officen tuotteissa. Se on toteutetaan phishing-sähköpostilla, jossa toimitetaan linkki sinne huijaussivustolle. Siinä tuo tietojen kalastelusivusto toimii välipalvelimena, eli se näyttää ihan oikeaa sitä target-siten kirjautumisikkunaa, mutta se kaappaa kaiken liikenteen, mitä siinä tapahtuu, ja tunnistaa sieltä sitten, että nyt tässä on lähetetty kirjautumistietoja ja pystyy kaappaamaan sieltä sitten istuntotunnuksen. Eli istuntotunnus on sellainen, jos te olette kirjautunut Outlookiin jollain toisella nettisivulla meitä takaisin, niin te ei tarvitse kirjautua enää uudelleen siihen, vaan sinne teidän tietokoneella on tallentunut semmoinen uniikki istuntotunnus, mikä kertoo, että sä oot jo autentikoitunut ja sä voit päästä sinne palveluun ilman uudelleen tunnistautumista. Tässä pystytään kaappaamaan tosiaan sellainen. Sitä käyttäjä ei pysty huomaamaan, että ne tiedot on kaapattu muuten kuin tuosta osoiteriviltä. Se on hyvin hankala huomata. Kaapatulle tunnuksille voidaan kirjautua sisään, tai sitten, jos ei ole käytössä kaksivaiheista tunnistautumista, jos on käytössä kaksivaiheinen tunnistautuminen ja yritetään mennä käyttäjätunnus-salasanakombinaatiolla järjestelmään sisään, niin sieltä tulee vahvistusviesti. Sen hylkäämällä hyökkäjä ei pääse sisään. Jos mennään kaapatulla istuntotunnuksella, niin silloin sitä kaksivaiheista tunnistautumista ei tarvita, koska sinne on tunnistauduttu jo sisään. Hyvä. Seuraavaksi katsotaan tuosta lyhyt demo. Kestää parisen minuuttia ja sieltä tekniikan ihmiset varmaan laittaa sen pyörimään. No niin, tulevaisuuden Ismo siellä pohjustikin teille jo tätä demoa, eli tässä on kyseessä tämmöinen adversary in the middle hyökkäys ja miltä se näyttää sillä hyökkäjän näkövinkkelissä. Eli tässä on käyttäjä käyttää tällaista targetsite.com nimistä palvelua ja sen kirjautumisruutu näyttää tältä, mikä tuossa ruudussa näkyy. Tässä mustassa laatikossa näkyy sitten hyökkäjän sen välipalvelimen näkymä ja tuolla pystytään sitten katselemaan niitä kaapattuja tunnuksia. Eli niin perinteisesti tässä taas on lähetetty käyttäjälle palvelua koskeva sähköposti, johon on sitten laitettu vielä aikarajaa vähän se, että saadaan semmoista kiireen tuntua, niin käyttäjä on todennäköisemmin tekemässä jotain hölmöyksiä sitten. Näyttäisi siltä, että linkki menee tuonne targetsite.comin dashboardille, mutta tarkkasilmäisimmät sieltä näkee vasemmasta alakulmasta, että toi oikeasti osoittaakin targetsite.comiin, missä se G-kirjain on korvattu Q-kirjaimella. Ja kun käyttäjä klikkaa tätä linkkiä, niin tuolla hyökkäjän palvelimella tulee ilmoitus, että nyt on joku klikannut sitä haittalinkkiä. Ja siitä on saatu kaapattua sitten vähän tietoa, että millainen laite se on ja mistä IP-osoitteesta se tulee. Käyttäjälle niin tämä kirjautumisikkuna näyttää hyvinkin aidolta. Siellä näkyy, että se on selaimen mielestä luotettu sivusto, koska sen sertifikaatti on allekirjoitettu. Tässä demossa se nyt on tämän haittaohjelman allekirjoittama sertifikaatti, mutta näitä oikeasti pystyisi tekemään sitten ihan niin kuin oikealla nettisivulla ja luotettavilla sertifikaatin allekirjoituskumppaneilla, eli niillä pystytään hyvinkin paljon huijaamaan sitten. Eli käyttäjä tässä nyt luulisi sitten kirjautuvansa tuohon ihan oikeaan palveluun ja syöttää salasanat. Ja kun painaa Enteriä, niin siellä hyökkäjän työkalussa näkyy sitten, että tämmöiset käyttäjätunnukset ja salasanat on saatu kaapattua. Lisäksi siellä lukee, että tokenit on saatu kaapattua, eli istunnon tunnus, mikä täällä käyttäjäruudulla näkyy, toi on myös täällä hyökkäjän työkalussa
näkyvissä. Eli se löytyy tuosta. Otetaan se siitä talteen. Meillä kaapataan toi session cookie tuosta. Ja sitten jos me mennään sinne ihan oikealle palvelulle ja koitetaan tuosta mennä tuonne dashboardille, mitä toi sivusto käyttää, niin se pyytää meitä kirjautumaan. Me pystytään tässä selainistunnossa nyt importtaamaan toi käyttäjän käyttämä istuntotunnus sinne, jolloin me pystytään sitten hyppäämään siihen samaan istuntoon sisään kuin missä se käyttäjä oli. Ja näitä istuntotunnuksia käyttämällä, niin vaikka käyttäjällä olisi kaksivaiheinen tunnistautuminen käytössä, niin me pystytään se ohittamaan, koska me saatiin kaapattua istuntotunnus semmoiseen istuntoon, minkä käyttäjä on jo pystynyt varmistamaan sillä kaksivaiheisella tunnistautumisella. No niin, ja tervetuloa takaisin sieltä. Joo, toi demo oli monelle, kenelle mä oon sen näyttänyt, niin aika pysäyttävä. Mä en ole missään nimessä kaikista etevin hakkeri ja mä en tee tätä työkseni ja mä pystyn rakentamaan tommosen ympäristön, millä pystyy kaappaamaan sivuja. Olkaa siis todella valppaana ja varovaisia niiden sähköpostilinkkien kanssa. Jahas, nyt tapahtui jotain. No niin. Joo, salasanoista on silti huolehdittava, vaikka on kaikenlaisia tämmöisiä uusia huijauskeinoja. Nykyisillä tietokoneilla niin pystytään tuommoisia lyhyitä 8-merkkisiä salasanoja niin pahimmassa tapauksessa murtamaan muutamassa minuutissa. Tuolta pimeiltä markkinoilta on saatavilla valmiita salasanalistoja, mistä pystytään ostamaan lista, mikä sisältää tunnettuja käytettyjä salasanoja tai sitten ihan vaan listoja sanakirjoista löytyvistä sanoista. Palveluita murretaan ja sitä kautta pystytään kaappaamaan niitä salasanoja. Sen takia on oleellista, että niitä samoja salasanoja ei käytetä eri järjestelmien kesken. Eli että ei ole yhtä salasanaa, mikä laitetaan verkkokauppaan ja millä kirjaudutaan koneelle tai työsähköpostiin ja niin edespäin. Yksi hyvä keino on semmoinen, että on semmoinen vakiosalasana, mistä tekee variaatioita siihen palveluun, mitä käyttää. Niin silloin ei ole kuin se yksi salasana muistettavana, mitä tarvii muistaa. Voi ottaa vaikka 3 kirjainta jonkun kaavan mukaan sieltä palvelun nimestä tai jotain. Ja sitten jos on semmoinen vaikeampi salasana, niin sitten vaan muuttaa niitä merkkejä sen mukaan, miten on itse mietiskellyt, että se menee. Ei samoja salasanoja työ- ja yksityiskäytössä. Jos teidän sähköposti on muotoa etupiste.sukunimi, te käytätte jotain palvelua, mikä kaapataan ja siellä on salasana käytössä, niin on aika helppoa sitten ruveta etsimään vaikka LinkedInistä samannimisiä ihmisiä, katsoa missä firmassa ne on töissä ja sitten kokeilla, että käyttääkö tämä sitä samaa salasanaa. Hyvä salasana nykyisten oppien mukaan on pitkä, helposti muistettava ja vaikeasti arvattava. Siinä ei saa olla nimiä, syntymäpäiviä, syntymäpaikkoja tai mitään tällaisia. Meillä on sitten suomalaisina tämmöinen etu, että me puhutaan aika kryptistä kieltä, jossa on paljon erilaisia taivutusmuotoja, murresanoja, siellä on ääkkösiä mukana. Ja lisäksi sitten noita sanoja voi kirjoittaa tarkoituksella väärin siihen, jolloin niitä ei sitten löydy niistä sanakirjoista tai vastaavista lähteistä. Et esimerkkinä tuossa nyt alhaalla on tämmöinen, tämähän on paljon helpompi. No, aika lailla varma, että mistään sanakirjasta ei löydy tuommoista kombinaatiota. Siinä on vielä toi O-kirjain, tuossa on laitettu nollana, niin sillä pystyy tyydyttämään sitten monia vaatimuksia siellä salasanapuolella. Nykyään ei myöskään suositella sitä, että vaadittaisiin kompleksisuutta salasanoissa, koska se itse asiassa vähentää sen salasanan vahvuutta. Erikoismerkkejä on, onkohan niitä nyt 8 yleistä, mitä hyväksytään, ja kirjaimia on se melkein 30. Niin aina helpompi sitten lähteä murtamaan, jos tietää, että yksi niistä kirjaimista tai merkeistä on joku näistä 8 versus joku näistä 26.
Salasanojen hallintaan monilla on työssänsä useita eri tunnuksia ja ihan yksityiskäytössäkin, jos eri palveluihin käyttää eri salasanoja, niin niitä rupeaa olemaan valtava määrä. Niitä ei pitäisi tallentaa mihinkään paperin kulmalle sinne pöytälaatikkoon tai näppäimistön alle, vaan sitä varten on sitten tuommoisia salasanahallintasovelluksia. Esimerkkejä tuommoisista luotettavista on OnePassword tai sitten esimerkiksi F-Secure Key. Eli nämä on järjestelmiä, mihin tunnistaudutaan yhdellä vahvalla salasanalla ja siellä on sitten kirjastot niistä salasanoista ja käyttäjätunnuksista. Näidenkin kanssa täytyy olla varovainen sitten, että siellä on se kaksivaiheinen tunnistautuminen taustalla tai jotain muita vahvoja keinoja, koska muuten siellä on pääsy kaikkiin niihin järjestelmiin. Eli täytyy hallinnoida hyvin niitä. Yksi, mitä monesti näkee, on sitten noiden eri palveluiden varmennuskysymykset. Eli jos kysytään, että missä olet, eli jos tarvitsee palauttaa salasanaa ja kysytään, että missä olet syntynyt, niin tämmöisiä tietoja on helppo lähteä selvittelemään. Niin mieluummin vastaa niihin sitten jollain ennalta määritetyllä sanalla. Eli kotipaikka voisi olla vaikka kalalokki. Sitä ei pystytä selvittämään etukäteen. Ja toinen tämmöinen huijaus, mitä on ollut paljon liikkeellä nyt, niin äiti lähetä rahaa huijauksia, niin kannattaa sopia etukäteen sitten se, jos on vaikka vanhempi äiti tai jotain, niin sopikaa semmoinen yksittäinen sana, mikä täytyy olla siinä viestissä mukana, että tietää, että nyt on kyseessä oikeasti se oma sukulainen tai muu läheinen. Puhuin tuossa aikaisemmin siitä kaksivaiheisesta tunnistautumisesta. Se on nykyään käytössä tai mahdollista ottaa käyttöön tosi moneen eri palveluun. Ja sillä tarkoitetaan sitä, että käyttäjätunnuksen ja salasanan lisäksi täytyy myös olla kolmas keino varmentaa, että se olet oikeasti sinä. Se voi olla tekstiviesti tai puhelu, mikä tulee puhelimeen, kun kirjaudut johonkin palveluun ja sitä täytyy painaa jotain risua tai vastaavaa. Mutta parempia keinoja on sitten puhelimissa olevat authenticator-sovellukset. Eli kirjaudut sovellukseen, niin sitten puhelin sanoo bling, kirjauduitko tänne palveluun. Ja osa pystyy jopa näyttämään, että missä kohti maailmaa sä oot yrittänyt mukamas kirjautua. Jos sä hylkäät tommosen pyynnön, niin silloin se kirjautumisyritys hylätään. Silloin ei päästä sinne järjestelmään kiinni. Jos sä vastaat semmoisen kysymyksen kyllä, niin silloin se kirjautuminen menee läpi. Tämä toimii noin 99% tuommoiseen peruskäyttäjätunnussalasana-kaappaukseen. Siellä on olemassa taustalla semmoisia tekniikoita kuin väsyttäminen, eli tehdään niitä kirjautumispyyntöjä vaan niin paljon, että sitä käyttäjä alkaa ärsyttämään ja sitten sanoo, no vitsi, mene nyt sitten. Tai sitten voidaan ajoittaa niitä kirjautumispyyntöjä sellaiseen, että tietää, että työaika alkaa 8, niin 8 aikaa lähetetään sulle tämmöinen tai yritetään kirjautua sisään ja toivotaan, että sä ajattelet, että okei, tämä liittyy siihen, mitä mä teen. Miettikää aina, jos olette yhtään epävarmoja, niin hylätkää kaikki tommoset. Helpompi aina kirjautua uudelleen kuin se, että tiedot pääsee vuotamaan. Nykyään noilla adversary in the middle -hyökkäyksillä niin kaksivaiheinen tunnistautuminenkaan ei ole täysin aukoton. Jos se istuntotunnus saadaan kaapattua, niin sinne istuntoon päästään sisään. Tässä sitten organisaatiotasolla voidaan ruveta miettimään sitä, että onko syytä sitten ihan estää kirjautumiset muilta kuin organisaation hallinnoimilta laitteilta. Lisää hallinnoinnin määrää ja lisää myös valittamisen määrää. Eli ei ole mitenkään helppo ja kevyt keino. Tuossa nyt kun laitetaan sitten jälkikäteen slideja jakoon, niin tuossa on linkkiä, miten pystyy ottamaan käyttöön Googlessa, Facebookissa, LinkedInissä ja Microsoftissa noita kaksivaiheisia tunnistautumisia. Löytyy helposti myös, kun menee Googleen ja kysyy esimerkiksi, että kuinka otan käyttöön kaksivaiheisen tunnistautumisen, niin sieltä rupeaa löytymään noita. Suosittelen erittäin vahvasti kaikille tuon käyttöönottoa. Se on erittäin hyvä tapa suojata itseään, ympäristöä ja myös työpaikan tietoja. Julkiset verkot. Tämä on mulla semmoinen lempilapsi. Noiden aikaisempien työreissujen takia niin matkustelin paljon. Ja sitten kun olet isoilla lentokentillä, niin siellä on 7 erilaista Airport Free Wifiä. Se on aika hankala pystyä siitä päättelemään, että mikä on se oikea lentokentän ilmainen wifi. Jos sä satut menemään semmoiseen
huijattuun wifiin, niin silloin hyökkääjillä on mahdollista kaapata kaikki se liikenne siitä sun laitteen ja sen kohdesivuston välistä. Ne pystyy ohjaamaan sun liikenteen haluamaansa paikkaan siinä. Jos on pakko käyttää tommosia julkisia verkkoja, niin silloin kannattaa sitten käyttää näitä VPN-palveluita, eli Virtual Private Network-ratkaisuja. Tuossa on pari slaidia, missä mä kuvaan vähän tarkemmin sitä. Mutta aina jos on mahdollista, niin jakakaa siitä omasta puhelimesta se nettiyhteys. Ja siinäkin sitten, jos jaatte sen puhelimen kautta, niin kannattaa myös muuttaa sitten se verkon nimi, millä se näkyy, koska joskus säikäytin ihmisen vähän leikkimielisesti lentokentällä. Siellä oli yksi nainen ja sitten siinä oli Sarahs iPhone, niin sitten mä kävin sanomassa moi Sarah. Ja se oli hyvin säikähtänyt, kun mä tiesin sen nimen. Sitten mä sanoin sille, että kantsii vaihtaa toi sun iPhonein verkon nimi, niin ei käy tällaisia. Sitä kautta taas pystytään hakkeroimaan vähän lisää, pystytään päättelemään sun nimiä. Tuossa kuvassa näkyy, kun oltiin koulutuspäivällä Haltiassa, niin siinä alimpana oleva haltija on se oikea haltijan julkinen verkko ja ylempänä oleva haltija, jossa toi L onkin iso I, niin se on sitten mun tekemä. Niin noin helppoa se on. Ihan puhelimestani tein ton. Jos siellä olisi jotain kunnollisia työkaluja taustalla, niin sieltä pystyy tekemään tosi ikäviä asioita sieltä verkon kautta. Tässä slaidissa kuvattuna vähän sitä, että kuinka se toimii. Eli sieltä käyttäjälaitteelta yritettäisiin mennä tuommoiseen oikeasivusto.fiihin. Käytetään tuommoista free wifiä, joka onkin hyökkääjän tekeleitä. Niin hyökkääjän nimipalvelussa pystytään sitten ohjaamaan se liikenne sinne huijaussivustolle. Ne pystyy kautta manipuloimaan kaiken liikenteen, mitä te teette. Ne pystyy tallentamaan kaiken liikenteen, mitä te teette. Ja sitä pystytään sitten käyttämään justiin tämmöisiä huijauksia. Voidaan hyödyntää myös niihin adversary in the middle -hyökkäyksiä, eli jos te yritätte mennä pankin nettisivuille, ne ohjaa pankin nettisivun omalle sivustolle, se joka näyttää pankin nettisivulta ja kaappaa sen liikenteen siitä välistä. Se mitä VPN tekee sitten on vähän niin kuin puutarhaletku. Eli se lisää siihen tunnelin siihen liikenteen väliin ja se tunnelissa tapahtuva liikenne nousee sieltä letkun toisesta päästä ulos. Sillä pystytään ohittamaan sitten noita hyökkääjien palveluita, nimipalveluita, mitä käytetään sitten mahdollisesti sen liikenteen kaappaamiseen ja ohjataan se putkea pitkin turvalliseen paikkaan, mistä se nousee ylös sitten. Siellä pystytään suojaamaan laitteita ja se ehkäisee myös sitä, että hyökkääjät pystyy siellä verkossa sitten paukuttamaan siihen teidän laitteeseen erilaisilla hyökkäyskeinoilla, vaan se suojaa teidät myös sinne tunnelin sisään. Vahva suositus myös noiden käyttämiseen. Netistä löytyy valtava määrä kaikenlaisia ilmaisia VPN-systeemeitä, mutta niiden kanssa täytyy olla varovainen ja suosittelen jopa, että ette käytä niitä. Tuossa aikaisemmassa slaidissa näkyykin, että jos tuote on ilmainen, jos palvelu on ilmainen, niin silloin tuote olet sinä. Jos VPN-ratkaisu ei maksa mitään, niin siellä on kuitenkin taustalla palvelimia, siellä on joku sovellus, niin jostain ne saa sen rahan. Ja se raha tulee todennäköisesti sitten teidän liikenteestä. Joko sitä käytetään sitten markkinointiin tai johonkin tommosiin niin kuin liikenteen ohjauksiin, mutta pahimmassa tapauksessa niin sitä käytetään sitten tietomurtoihin. On ollut semmoisia tapauksia, missä tämmöinen ilmainen VPN-sovellus on ollut osa bottiverkkoa. Eli kaikki ne laitteet, jotka on ladannut sen, niin niitä on käytetty sitten johonkin tommosiin DOS-hyökkäykseen, eli iskuihin, jossa lähetetään palveluun niin paljon liikennettä, että se ei kykene siitä selviämään. Niin käyttäkää luotettavia palveluita noissa. F-Securen Freedom, hyvä esimerkki. Yes. Sitten sosiaalinen hakkerointi. Eli vähän sitä samaa hommaa, minkä mä sille Sarahille sanoin, ja se pelästyi aika pahasti siellä. Siinä luotetaan ihmisen tämmöisiin perusominaisuuksiin. Ihminen on avulias, luottavainen, pelokas ja tottelevainen. Se voi olla esimerkiksi sitä, että kävellään jonkun perässä johonkin tilaan, ja se vaatii aika paljon sydäntä, että pystyt vetämään sen oven kiinni, jos et tunne sitä ihmistä. Se ei ole mitenkään helppo tilanne. Se aiheuttaa
tosi paljon ainakin mulla tunnon tuskia ja sitten se aiheuttaa siellä toisella puolella vähän hämmennystä. Kiireellä nykäsen se pumpulla toimiva oven kiinni siitä naama edestä. Jos mä en tunne sua, niin sulla ei ole asiaa meidän toimitiloihin. Sitten ohjataan sinne aulaan, josta sitten rekisteröidään vieraaksi. Kysymyksiin vastaaminen ja asioiden keskustelu julkisilla paikoilla. Se on tosi helppoa tulla siihen viereen kuuntelemaan, kun on joku vesialan firma viettämässä virkistyspäivää ja tuut siihen istuskelemaan. Kuuntele, mitä jätkät puhuu. Se on aika helppoa. Uteliaisuus. Tätä käytetään paljon sitten noissa tietojen kalasteluissa. Eli ihminen kun on utelias, niin laitetaan joku semmoinen tieto, että hetkinen, että haluatko käydä katsomassa, millaista kuvaa sun kaverista on Facebookissa. Se on, no mitä siellä on? Klikkaat sitä linkkiä. Kohdennettu tietojen kalastelu eli spearfishing. Eli tässä sitten on jo tehty taustaselvitystä siitä, että kuka sä oot. Ollaan pystytty tunnistamaan, että sä oot mielenkiintoinen ihminen niiden tarkoitusperien mukaisesti. Ja sitten ruvetaan pikkusen hyödyntämään sitä tietoa, mitä on pystytty keräämään siihen, että voidaan tehdä sua kiinnostava huijauskampanja. Tai sitten voidaan lähettää sua kiinnostava ihminen kyselemään niitä asioita. PIN-koodien vakoilu. Helppo tapa päästä rahoihin kiinni, jos saadaan lompakko pöllittyä ja on katsottu siitä olan takaa se PIN-koodi, minkä sä oot laittanut siihen maksupäätteelle, niin sieltä on hyvä lähteä sitten käyttämään niitä tietoja. Toimii myös ovessa, jos teillä on kulkua oviin, missä käytetään sitä koodia, että päästään sisään, niin se on aika helppo käydä katsomassa. Ilkeimmillään niin voi käyttää lämpökameraa, minkä pystyy esimerkiksi iPhoneen liittämään. Meet ovesta sisään ja sitten katsoo, että okei, tuossa on 4 numeroa lämpöisiä ja sitten niissä näkyy vielä vähän skaalaa, että mikä on lämpimin ja mikä on kylmin, niin pystyy päättelemään jopa sitä järjestystä. Niin tuossa niin PIN-koodin hommassa niin se on ihan hyvä tapa aina sitten lyödä käsi vielä viimeiseksi siihen koodinäppäimen päälle, niin se lämmittää sen koko tason. Painostaminen ja kiireen tuntu. Painostaminen nyt mukavimmillaan on sitä, että klikkaat tätä linkkiä, niin saat jotain kivaa. Kiireen tuntu, klikkaat tätä linkkiä äkkiä, niin saat jotain kivaa. Mutta pahimmillaan sitten, jos ruvetaan puhumaan tuommoisista oikeista isoista valtiollisista toimijoista, niin se painostaminen voi olla hyvinkin röyhkeitä. Sieltä nyt monesti kuulee tuolta Venäjän puolelta, kuinka joku on luovuttanut tietoja ja saanut tyttäreltä puhelun. Toinen tapa, mitä käytetään paljon, on se, että saattaa tulla joku toimittajalta tuleva puhelu. Että hei, teen artikkeleja tällaisesta, te olette alan uran uurtaja, että kertoisitteko te, miten te hoidatte teidän tietoturvaa. Mulle tulee todella paljon puheluita, missä kaikenlaiset mahdolliset yhteistyökumppanit haluaisi tietää, miten me hoidetaan meidän tietoturvaa, mutta ei niihin kannata vastata. Olkaa niissäkin varovaisia. Miettikää aina, että minkä takia just teille soitetaan ja kysytään näitä asioita. Pyytäkää, että ne vahvistaa, että ne on oikeasti semmoisesta organisaatiosta. Soittakaa vaikka keskuksen kautta takaisin tai jotain tuommoista. Tai pyytäkää sähköpostilla olemaan yhteydessä ja analysoikaa sen kautta sitten, että onko tämä oikeasti validi pyyntö. Sitten tuolta sosiaalisen median puolelta. Varsinkin nyt kun maailmantilanne on muuttunut, niin kannattaa miettiä, mitä kaikkea itsestään saatavilla siellä sosiaalisen median tileillä. Aika monella mun ikäpolvella ja vanhemmilla niin Facebookista pystyy ihan julkisesti kaivamaan tosi paljon tietoa. Sieltä kun kysytään, että mikä sun koiran nimi on ja kuka on sun sisko, niin totta kai mä vastaan. Mutta niitä ei kannata olla siellä julkisesti. Näkyykö siellä osoitteita, puhelinnumeroita, tommosia, mistä pystyy sitten taas jälleen rakentamaan sitä teidän profiilia. Autojen rekkarit, itse ampumaharrastuksen kautta, niin aika paljon on myös semmosista tullut viitteitä, että siellä ollaan ampumaradan läheisyydessä ja katsotaan, että mitä autoja siellä liikkuu. Kerätään rekkareita ylös, niin onko järkeä, että esimerkiksi oman auton tiedot on julkisesti saatavilla. Traficomin sivuilta pystyy laittamaan tuon tietojen luovutuskiellon, jolloin sitten esimerkiksi Fonecton kautta ei pystytä saamaan teidän autoja tai auton omistustietoja tai osoitetietoja selville. Se on hyvä tapa suojata. Jos te nyt harrastatte jalkapalloa, niin kuin itsekin sanoin, että harrastan mukseen kautta jalkapalloa, niin sitten pystyy päättelemään, että okei, että pystyy varmaan tapaamaan siellä fudiskentän laidalla kahvilassa. Pystytään sitä kautta rakentamaan sitä profiilia. Silloin, jos teitä oikeasti ruvetaan targetoimaan
niin silloin näitä tietolähteitä käytetään paljon. Joku saattaa kysyä teidän vanhemmilta, että okei, missäs sun poikas on. Kannattaa olla hyvin varuilla ja myös välittää sitä tietoa sitten lähipiirille. No miten sitten, jos kaikista pahin on päässyt tapahtumaan? Mitä pitäisi itse tehdä ensimmäisenä? Ihan ensimmäisiä keinoja on se, että vaihdatte salasanat siihen palveluun tai muihin palveluihin, mitä epäilette, että on jo altistunut tietomurrolle. Kirjautuko ulos kaikista istunnoista. Ja jos kyseessä on joku semmoinen, missä on mennyt teidän pankkitietoja tai jotain vastaavia, niin olkaa yhteydessä sinne pankkiin, että nyt on tapahtunut tällainen. Sieltä löytyy numeroita, mitkä vastaa hyvinkin nopeasti ja ne reagoi ja lukitsee sitten tilejä. Jos tuntuu siltä, että nyt mun koneeseen on päästy, niin ensimmäinen askel olisi ottaa se irti tietoverkoista. Eli sillä pystytään rajaamaan sitä sitten, että esimerkiksi kouluympäristöissä vastaavissa, niin ettei se lähde etenemään koneelta toiselle sitten. Sillä pystytään rajaamaan se ainoastaan siihen yhteen laitteeseen. Laite on hyvä sammuttaa myös. Silloin jos se on kokonaan pois päältä, niin se harvemmin pääsee tekemään asioissa. Mutta konetta ei välttämättä kannata heti ruveta sitten uudelleen asentamaan tai tyhjentämään, vaan siinä kohtaa kun on saatu selville, että mikä tämä tapahtuman laajuus on, niin se voi olla, että sitä sun työkonetta tai työpuhelinta tarvitaan sitten tutkinnassa eli forensiikassa. Silloin pystytään muodostamaan sitä kokonaiskuvaa, että kuinka laaja tämä on ollut. Miten sitten tuolla työpaikoilla, niin onko teidän työpaikalla selvillä se, että mikä on se prosessi, minkä mukaisesti siinä toimitaan? Tiedättekö te, minne ilmoittaa teidän töissä? Onko teillä joku tietoturvasta vastaava ihminen, joku päivystys, ehkä sopimuskumppani? Ja onko teidän organisaatiolla sitten valmiiksi rakennettu se playbook, että mitä sitten kun tällainen tapahtuu, niin miten me toimitaan? Nämä on asioita, mitä puhutaan sitten siinä seuraavassa seminaarissa vähän lisää, eli siellä puhutaan tietoverkkojen suojaamisesta ja vähän tämmöisistä niin kuin kuinka rakennetaan sitä tietoturvaa, millaisia ilmoituskanavia voisi olla. Viimeisimpänä, ennen kuin mennään kysymyksiin, niin Lightning pyrkii nyt tietoturvaviestinnässänsä keskittymään tuommoiseen sähköpostiosoitteeseen kuin kyber@lightning.fi. Toimii myös K-kirjaimella kirjoitettuna. Eli me pyritään siihen, että silloin jos me lähetetään asiakkaalle päin tiedotteita tietoturvaan liittyen, niin tulisi aina tästä osoitteesta. Silloin teidän on helpompi tietää, että nyt tämä on oikeasti Lightningin lähettämä. Plus me pystytään sitten ottamaan teiltä päin vastaan keskitetysti tietoturvaan liittyviä asioita. Jos te havaitsette teidän ympäristössä jotain kummallisuuksia, niin me mielellään otetaan siitä tietoa, jotta me pystytään sitten sen kautta myös kehittämään niitä meidän omia palveluita. Jos tapahtuu jotain oikeasti isoja asioita teidän organisaatiossa, niin silloin tämä on väärä osoite. Silloin olkaa yhteydessä Kyberturvallisuuskeskukseen. Ja tehkää viranomaisilmoituksia, mutta niistä lisää seuraavassa jaksossa. Oliko meillä kysymyksiä tullut? Siellä pari kysymystä on laitettu tuohon, eli QR-koodien käytöstä. Joo, QR-koodejahan näkee esimerkiksi parkkihalleissa ja tollasissa. Itsekin menin semmoiseen parkkihalliin tuolla Töölössä, missä oli ulkopuolella, piti QR-koodilla skannata joku sivu ja sitten laittaa sinne auton rekisterinumero, että se avasi sen oven. Se olisi aika helppoa laittaa siihen joku muu tarra kuin se tarra, mikä siellä oli laitettu. Se ei ollut minkään suljetun lasin takana tai mitään, vaan siinä oli vain tarra siinä ovessa, että skannaat tää, niin pääset sisään. Ei hyvä. QR-koodeja tulee sähköpostien mukana. On niitä huijauksia, missä lähetetään sähköpostiviesti, että hei, sun täytyy aktivoida sun laite, skannaa tää QR-koodi ja sitten se ohjaa eteenpäin. Nykyisillään puhelimet aika hyvin onneksi näyttää, että mihin se on johtamassa se linkki siitä, jos sen QR-koodin skannaa ennen kuin se ohjaa sinne sivustolle. Mutta esimerkiksi tuossa parkkihallitapauksessa niin en mä voinut tietää mistään, että mikä se on se niiden käyttämä palvelu. Kiltisti odotin ja katoin, kun joku toinen avasi sen oven ja meni sitten sen perässä sisään. Just niin kuin tuossa äsken opetettiin, että kannattaa päästää ihmisiä aina sisään. Sitten kysytte, että mistä voisi seurata tietoturvaan liittyviä asioita.
se, mihin Suomessa koostetaan noita, on Kyberturvallisuuskeskus. Eli Traficomin alainen organisaatio, jonka tehtävänä on auttaa suomalaisia ja suomalaisia organisaatioita tietoturvan kanssa. Eli Traficomin kautta löytyy linkkejä tai sitten suoraan kyberturvallisuuskeskus.fi. Yes. Mulla alkaa olla sivut loppu. Jos ei ole lisää kysymyksiä, niin kiitoksia mielenkiinnosta. Viikon päästä jatketaan sitten tämmöisillä organisaation hallintakeinoilla, millä pystytään suojaamaan tietoverkkoja ja vähän sitä ympäristöä. Kovin syvällisiin ei pystytä tunnissa menemään, koska vaihtoehtoja on niin paljon. Niin katsotaan semmoinen pientäpuolinen vähän ideointia siitä, että mitä asioita voisi ja kannattaa tehdä. Ja sitten jälkimmäisessä osassa niin ruvetaan katsomaan siihen NIS 2, siihen tietoturvadirektiiviin liittyviä asioita, koska sieltä tulee myös meille, niin myös teille tulee velvoitteita sen suhteen, että mitä asioita pitää olla valmiina tehtynä. Niin katsotaan vähän, että miten niitä pystyy taklaamaan ja millaisia keinoja niihin on. Mutta hyvä. Kiitos kaikille osallistumisesta. Mukavaa, teitä on ollut aika merkittävä määräkin siellä linjoilla ja paljon tullut kyselyitä etukäteenkin näistä kursseista, niin oikein kiva, että tietoturva kiinnostaa siellä organisaatiossa. Mä olin Ismo Nieminen, Lainingin tietoturvapäällikkö, ja jatketaan tästä viikon päästä. Kiitoksia.